Alkaa 3, 2, 1. Nyt! Anteeksi muuten, kun viime videossa ei kuulunut äänit, mutta tässä videossa pelataan modia nimeltään A Breach Happened. Tästä on tehty jo yksi video, mutta siinä ei kuulu äänet. Me puhutaan siis voice chatilla. Viime kerralla Elku Kaiuttimen pelasti videon, kun mulla ei kuulunut äänet. Niin me lisättiin tänne vähän modeja nytten. Mutta ei mitään horror-modia, me lisättiin vaikka World Edittiin. En mä tiedä miksi siis. Että voidaan vaikka joskus tehdä videoita, jos me menee tutkimaan jotain sivilisaatioita ja takaisin World Edittiin. Ei jumaa, mä syöin mistä sä pölyä tulee mukasi? Niin, no niin, elikkä mennään videoon. Ja ai niin joo, Mirko, mä haluaisin näyttää tässä videossa jotain, mutta mun pitää tehdä, kumpi haluaa auttaa siellä alussa? Raitis. Ei, Mirko. Okei, Mirko. Voi juma! Raitissa on tällä kertaa päättää Mirko ensi kerralla. Okei, niin siis se juttuhan on siis tämmönen. Tosta nopea tommonen. No jos autat mua yhdellä servulla, voit tehdä. Joo. Niin. Joo, se on tämmönen juttu ja meillä on... Okei, mä tiedän, että YouTube-kanava. No on meillä vähän parempi. No se on tämmönen. Hunting! Tällainen Raitis. Oliko taas Raidis pakko tappaa? Se on tommonen. Okei, mä lopetan tällä kertaa videon kuvaamista. Lopettakaa mä ampun ne. Tai käy tälleen. Hetkinen. Okei, meillä on minigun, rocket launcher, Glock ja hunting rifle. Sekä voidaan craftata lisää aseita, jos me halutaan. Mutta... mikä tää on? Ai! Rip. 3. maailmansota! Okei, no niin aloitetaan nyt. Elikkä meillä on myös tää minigun, joka on viimeinen asia. Mirko voi vaikka. Kattokaa This is the end. Mä saan ampua. Oi, miksi mä TP:ttäsin tänne? Okei, no niin, aloitetaan se tälleen. Aloitetaan vaikka tälleen. No niin, nyt me voidaan aloittaa tästä. Kaikki on tässä samassa paikassa. Ootteko te valmiita? On nukkumaan. Okei, mennä kaikki. Jee. Kumpi on valmis tähän? Mirko. Kädet ylös. Okei. Oota, mulla on kädet ylhäällä. Okei, voidaan aloittaa video. Ai niin, siis mä vähän vaan otin ammuksia lisää. Koska se on ainoa se, mitä saadaan tehdä gravulla. Tai minä, vain minä. Siis te saatte joka jakso uudet ammukset. Mutta aloitetaanko? Joo, mutta ehkä mä oon mun Raitiksen. Ei kun nyt me aloitetaan vaan. Mä oon puolhoon. Me ollaan jo 3 minuuttia kuvattu tätä, no niin aloitetaan. Mennään grindaa. Tehdään joku grouppi, jos voidaan. Aloitetaan groupilla. Raitis on Timu Fulleessa. Tapetaan se. Tää on rautapulli. No niin, joinnekaan mun grouppi. Ei, Timu. No niin, tapetaan raitapoitas. Näin. Pelikanilla. Tai itse älkää. Ei täällä oo mitään rouppia. Ei. Okei, että aloitetaan tälleen. Aloitetaan vaan tälleen. Ootteko se valmiita? Mun luoruutti on valmis. Ootteko te muut valmiita? Okei, ootteko te valmiita? Nukkumaan. Okei, Raidis mä mennään yksin karandaan. Minä ja Mirko karandaan yhdessä. Ootteko valmiita? Ei. Voi kuka? Okei, no niin, me ollaan valmiita, mennään starttaan! Mirko, seuraa mua! Jee! Mä oon räjältä raitapaidasi kunniaksi! Ei! Ai, okei, tää menee taas ihan sekaisin. No niin, aloittaa, Mirko, tuo mun mukaan. Joo, mulla on lähden mäkeen täältä. Heippa, mä lähetän Kapalamäkeen. Ai, toki mennään. Mirko, Erkka, nyt meillä on aseet niitä mobeja varten. Ai, ja meillä pitää hunting rifle, jolla voidaan zoomata ja ampua. Joo, mutta miksi me ei voida vaan ampua Raitista? Koska sinä olet tässä se hirviö. Et oikeesti. Hei, mä tiedän kuka on hirviö. Ei! Voi chat! Kato mikä mulla on. Kato mikä mulla on. Miksi tää näyttää näin tyhmältä mun kädessä? Hei, miten sitä dropataan? Hei, mennäkään. Rocket launcher. No, joo, ajat. Mirko, sä et varmaan haluu. Mirko, sä et varmaan haluu.
En halua. Mä otan Okei, seuraa mua. Lähetään Tipo se Ota paikkaan. hetki. Mikä tää on? Ota hetki. Venakkaa, Moi mä kaikki, zoomasin. tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa pelataan horror-modia, jossa Nimeltään on A Breach juman Happened. kautta sniperi. Mä aloitin tämän. Nimeltään A Breach Happened. Laitetaan Breach Happened horror-modia ja mulla on juman kautta tässä blokki, eli älä tuu haastaa. Mä näyttin se paikka. Ai toi mennä Tipo se paikkaan. Hei, katso mitä mä löysin, katso mitä mä löysin. Mä saan Infinity-ruokaa. Meillä on siis startissa nyt ne stack golden kartteja. Mitä tää kantaa? Sientä! Okei, se on tallettu videolle. Se Enderman, joka kantaa sientä. Mirko! Aja. Mitä? Mitä? Raitis! Mitä te teette Groupissa? Ja missä Mirko on? Mä tein... Mutta vitsi valkoinen mies nappas mut. Voi se vitsi voidin päällä. Ja mä pääsin pois täältä. Se vaan lähettää mun Okei, pois mennäkää ja tulee kill mut takas. Mirko, jee. Mä oon sun takana. Noi. Mitä tapahtuu? Hei, katso Mirko, mitä tää Endermani kantaa. Ja me mennään pois Groupista. Mirko lehtää Groupista. Joo, mä tein Aja, groupin, katso mitä tää Endermani kantaa. Sieniä. Ei työtä mitään Tää ei oo mikään Grey Ja se ainoa, tää vaan näyttää paljon meillä on ammuksia, eli mulla on 3 ammusta jäljellä, tässä on vähän duraa sen takia. Jakko. Sitten tässä saaks sua pakko katsoa tää uusi video sitten heti. Näet mitä tuossa äsken tapahtui. Ja sunkin pitää katsoa mun uusi video. No niin, katsotaan paljon. Mä katon. Okei, nyt meidän pitää lähteä jo. Meillä on kuvattu kuin 7 minua. Joo, mä oon kuvannut vasta 2 minaa, mutta joo mennään. Tuu Mirko. Äijä. Haluatko? Ja muuten tilatkaa tän äijän kanava, se on Nimi Minehullu. on Minehullu. Minehullu, tilatkaa. Ai, Tän mut kanava pitää- on ai, Minehullu. me tehdään, meistä tuli joku YouTube-duo. Joo. Pitäis me tehdä YouTube-kanava, niin yhdessä YouTube-kanavalla tää Tube-duo. En mä tiedä. Otetaan niinku YouTube-duo, joo, ei oo. Joo, YouTube duo, se kiku Rio. Joo, Tube. Meistä tulee Tube-duo. Hetkinen, eikös Tube-triasta tullut Tube-duo nykyään? Hei, kattokaa mitä käy. Mä ammuin Hunting Riflellä Creeperiin, mua ei kanta haastaa. Koska te tiedätte mitä käy, jos mua haastaa. Mä oon huono käyttää näitä aseita. Mutta mä osaan, kato. Tähtä. Noin. Kato kuinka hyvin mä osaan, kato tätä Mirko, mene pois tieltä. Vähän sit granaatiheittimellä tonne ja... Hei Venaa! This is the end. Onks täällä sieniä kädessä? Mä ammun just Ja ai niin joo, mulla ei oo pulparaikki päällä, eli mä en näe vuolissa. Kattokaa tätä. Kato Enderman. Apu Mirko, apua! Katsotaan. Ei! Hei Mirko, pois tieltä! Mä haluun tappaa se tällä! Eikö mä haluun tappaa se tällä? Onko Mä tapasin tällä! luodit, siksi mä en ammu tuolla enää minikonella. Ei! Kenet mä sitten tapaan? Ei! Okei, mennään etsimään vaan. Joo, mennään nopeetti. Ai meillä on 5 minaa Mä oon jo aikaa. Me kuvataan mutta teidän Ei, vielä toinen video. Mä oon kuvannut jo 5 minaa tällä hetkellä. Video loppukot. Video loppukot. Ai niin, kun mun video loppuu, niin Mirkon video pitää myös loppua. Mulla on 5. Mulla on todella vielä 10 minaa aikaa. Hei, kerätään ruokaa. Me tehdään part 2. Me tehdään siis part 3 heti sen jälkeen. Missä nyt Part mobit on? Voisko niitä tulla? Venakkaa, tehdään tälleen, niitä tulee ehkä enemmän. Toivon, että niitä tulee enemmän. Hei, Mä luulin, että sä vedät kaikki maailman entit tähän. vielä tämmönen sama juttu, että Via Terrain. Niitä on pelottavampaa kuin 100, kun on pimeävää.
Ja Miksi tämmönen oikein täällä on kossi random ilmatalla. Ja kyltti? nyt täältä tulee joku. Free. Apua! Mikä toi mun huuto oli? Apua. White figure. White figure. Group. Okei, mä en halua olla täällä yksin. Mitä kävi? Apua. Me pois. Group. Käypä sanoa vaan Raitikselle. Mitä mä joudun tehdä samaan paikkaan. Ammutaan! Okei. Ai et mun on pakko tehdä tää. Mä en olis halunnut, mutta ai. Kyllä. Aja. Päästä mut pois. Help me! Help me! Help me! Help me! Pudota se pois! Teleportannut. Mä en voi tehdä mitään. Mun on pakko tehdä. Mitä? Mä päten näin. Ei! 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 Mä voin tappaa Et sä voi! Mä kuvaan raitis. Okei. Ja et sä voi muutenkaan kyllä. Et sä voi Älä mene krevulle DOP-raitopoita. Mä en edes tiennyt, että tällä tyypillä on OP. Tää tyyppi on joku häkkerä. Okei, miten pääsen pois täältä? Miten pääsen täältä pois? Näin. Tällä tavalla, Jaakko. Mirko, mä just Jaakko, räppäsin raitiksen voidin. Se voidin. Jaakko, mitä Okei, mä toivon, että teitä ei haittaa, jos tapahtuu? me editään pasepaikkaa. Ilman, että me kuvataan, koska tämä on liian hidasta kuvaamalla. No ehkä me voidaan vaan. Puoli HP. Kuvaa niin kauan kuin voi. Miten ne saa selvisit? Mä tein perteen suhteen jotain creeperi siellä. Okei, ollaan yhdessä. Halo. Moi, mä tein sut tänne. Miten sä oot täällä? Sun piti olla siellä voidissa. No se teleporttas mut pois. Hyvä. Ajat, olkaa. Se Mennään matkaille. Me editään vasenpaikkaa. Ai, Ei, voisiko lähtekää täällä olla taakse. hyvä? Joo, tää on hyvä. Tää yksi puu on ihan sika hyvä. Mä haluan tohon puuhun muuttaa. Hei, tässä on Ai, me siirrytään tähän workspawniin. Meillä on käytössä yksi semmonen. Mulla on 18 Kattikaa se viime kerralla mukas. Myös kat spawn point. Täällä on laskeivi. Täällä on Näin, no niin nyt kukaan. Tuolla on laskeivi. Merko! Ajat, okei. Meillä on noin minuutti aikaa. Itse asiassa, meillä on vaan noin 20 sekkaa. Okei, me yritetään lopettaa kuvaaminen. Nähdään ensi videon parissa. Tilaa